6 vuoden poika kysyi äidiltään, äiti, mitä annat minulle lahjaksi 18-vuotissyntymäpäivänäni? Äiti hymyili ja sanoi, rakas, kun sinun 18-vuotispäiväsi tulee, katso kaappiin, siellä on lahjasi. Muutaman päivän kuluttua poika sairastui vakavasti. Lääkäri sanoi tutkimusten jälkeen, hänen sydämessään on reikä. Hän ei elä 2 kuukautta pidempään, mutta 2 vuotta myöhemmin tapahtui ihme. Poika parani täysin ja palasi kotiin. Siellä hän sai tietää, että hänen äitinsä ei ollut enää elossa. Hän juoksi kaapille, avasi sen ja näki sisällä lahjapaketin. Kun hän avasi sen, sieltä putosi kirje. Kirjeessä luki, rakas poikani, jos luet tätä kirjettä, tiedän, että olet nyt terve. Muistatko, kun olit sairas ja lääkäri sanoi, että sydämessäsi on reikä? Silloin itkin paljon ja päätin antaa sinulle oman sydämeni. Muistatko, kun kysyit minulta, äiti, mitä annat minulle 18-vuotissyntymäpäivänäni? Rakas, annan sinulle oman sydämeni. Pidä siitä aina huolta. Hyvää syntymäpäivää, rakas ystävät. Äiti antoi oman henkensä, jotta hänen poikansa voisi elää. Maailmassa ei ole ketään, jolla olisi suurempi sydän kuin äidillä. Tykkää videosta äidin vuoksi, tilaa kanava ja kirjoita kommentteihin. Rakastan sinua, äiti.